Kerminen vastaan, menettää pallon. Näin ryöpäs alakertaan Kosikbo. Hyvää työtä keskikentän pohjapelaaja. Kovin korkealla olla, se on ihan selvä. Kosikbo. Kosikba. Helppo Viktorin poimia tuo pallo kyllä, Kosikbo. Mypan oikealla laidalla. Edelleen sama mies. Ja nyt lähtee hyvä pallo kyllä Roposelta. Siinä on! Siinä! 3 maalia nähty tänään. Monta kertaa. Kosikbo. Kolsi taistelee hyvin. Erittäin vahva pohjapelaaja tää Kosikbo. Hasse. Joo, sen harjoitusottelun silloin 2-0. 2-0, kaikki meni mulla väärin. Kyllä. Kyllä. Lindberg. Sen täytyy väliä keskittyä ehkä peliinkin. Kosikbo. Sieltä lähtee aika kaukaanta. Ihan hyvä yritys. Hyvin oli siellä Kosikbo ensimmäisenä. Kele hereillä! Lähelle! Sinne pois! Sinne Kansallisessa liigassa FC Honka PK 35 Vantaa 0-1. Kosikbo. Muistatko tuon kun kävit? Muistan. Olikohan vuosi taisi olla 2017